Alppien juurella sijaitseva Österreichring tekee paluun trellekilpailuihin. Viimeksi radalla kilpailtiin kaudella 4. Vauhdikas rata tarjoaa kuljettajalle todellisen haasteen, joten ei ollut yllätys, että aikio oli jälleen paalla. Mestaruuden varmistamiseen tähdennyt Stenberg oli hyvissä asetelmissa 4. Startin jälkeen autot syöksyvät tiiviissä nipussa ylämäkeen ja ensimmäiseen mutkaan. Kolmas mutka ja Niko ajautuu kaiteeseen. Auto säilyy ehenä ja sijoituskin tippuu vain yhden. Kierroksella 2 Ville Mattila näkee tilaisuutensa tulleen. Ohitusyritys kuitenkin päättyy nolosti. Kolmas kierros alkaa. Aikio, Parviainen, Vasama ja Mikkonen muodostavat kärkinelikon. Vaikea toinen mutka pääsee tässä yllättämään Kovasen. Laajat turva-alueet kuitenkin toimivat ja matka jatkuu. Mursut tulevat peräkkäin kolmanteen mutkaan. Etupalton perä karkaa alta ja auto syöksyy kaiteeseen. Lootus näyttää kuitenkin olevan kestävää tekoa. Takaa tulevalla koukulla on täystyö väistää hitaasti liikkuvaa autoa. Ville Mattila ei tee hannuja, vaan keskeyttää tämän ulosajon seurauksena. 2 pyörää puuttuu autosta. Lindqvistin moottori puskee savua suuttimistaan jo 5. kierroksella. Etupaltalle ajo sen sijaan maistuu. Lahtinen on täysin aseeton hyökkäävää mursua vastaan ja sijoitukset vaihtuvat todella helposti. Koukku on juuri pyörähtänyt ja kerää vauhtia autonsa. Koskinen väistää nurmikolle ja Kovanen nousee helposti 10 sakkiin. Seuraavana kaidetta kyntää Mikkonen. Spinni maksaa 2 sekuntia ja 1 sijoituksen radalla. Kuudentena kuikuileva Santalakaan ei mahda mitään etupaltalla. Ohitse mennään komeasti pää suoralla. Hetkiä myöhemmin Santala ajaa pihalle Veijon painostuksen takia. Santalan eteneminen on yhtä tuskaa. Tässä pyöritään kierroksella 11. Ja hieman myöhemmin Santalan auto löytyy pysäköitynä radan reunalta. Tässä olemme Kovasen kyydissä. Edessä piruettajan esittelee koukku. Kymmenen kierrosta matkaa maaliin, kärjessä edelleen Aikio ja Parviainen. Tässä luisteleva Jarmo miehittää 3. sijaa. Tane Mikkonen viittoilee varikolle, että vauhtia pitäisi saada lisää. Kuunnentena oleva Hanno etupaltta nimittäin saavuttaa Tannea yli 1 sekunnin per kierros. Ohitusmahdollisuus aukeaa vihdoin, kun jäljellä on enää 5 kierrosta. Tana joutuu ottamaan ensimmäisen mutkaan huonon linjan, ja Hanno ampuu mutkasta ulos paljon nopeammin. Another day, come on, with you.
koukku ajaa keppeihin ja keskeyttää. Jarmon kolmas tila alkaa näyttää uhatulta, sillä Niko lähestyy vauhdilla. Viimeistä edellisen kierroksen alkaessa Niko pääsee Jarmon imuun ja no, katsokaa itse. Matias ja Kalle ajavat maaliin puoli minuuttia muita edellä. Nikon keskeytys toi uutta eloa pistetilanteeseen.